No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tää olisi taas viikko katsoa, se nyt on viikko numero 51. Ja mitä tästä viikosta nyt voi sanoa, mitä tällä viikolla silleen tapahtunut, niin mä oon käynyt aika paljon ulkona nytte. Et mä oon käynyt piirtämässä ja piirtänyt taas mettässä. Vähän kylmä on ollut, mutta mulla on tämmöset hanskat, joissa on niinku sormet silleen. Ei jos niin niitä sormia siinä, niin niillä on pystynyt piirtämään. Sitten niillä hanskoilla ihan hyvin ja yksi päivä oli kyllä ihan vitun kylmä, mutta mä nyt silti on käynyt ajatellut, että tää on vitun hyvä, tää on vitun hyvä niinku potkua silleen perseelle aina mennä tolleen kuitenkin joka tapauksessa. Että kävi mitä kävi, niin menee vaan. Mä oon tehnyt siitä. Ja sitten sieltä, kun mä oon tullut kotiin ulkoa tällä viikolla, niin sitten mä oon sitten kirjoittanut, mulla on ollut tommonen skifi-tarina, tai ei sinänsä skifi-tarina, mutta sanotaan, että skifin ja vaihtoehtoisen historian sekoitus. Mä oon vetänyt nyt inspiraatiota monista lähteistä, mä oon kuunnellut erilaisia sotaveteraanien tarinoita ja mä oon yrittänyt kehittää ton tarinan sitä perusrakennetta nyt tossa eteenpäin ja toi on ollut mun mielestä ihan hauskaa, katsotaan, että miten se rupee etenee tästä. Kirjoittaminen on muutenkin sellaista, että mä kyllä tykkään tosi paljon siitä ja mulla on semmonen just fiilis, että kirjoittamisesta ja maalaamisesta mulle tulee aika samanlainen fiilis, että mulle tulee sen jälkeen sellainen niin kuin fiilis, että tämä mitä mä tein, niin ei mennyt hukkaan. Että mulla tulee aika samanlainen fiilis just niin, että nämä asiat, kaikki mitä mä tällä hetkellä teen on sellaisia, että mä pyrin tekemään vaan asioita, joista mä koen, että nää aika ei mennyt, tai mun elämä ei mennyt hukkaan, kun mä tein tätä. Että tälleen, niin näin, ja mä en oo tosiaan tällä viikolla tehnyt noita videoita oikein ollenkaan. Ei oikein mahista nyt huutaa tässä ja mä kyllä sitten jossain vaiheessa, kun tulee taas mahis, niin teen sitten taas niitä ihan vittu kunnolla. Mulla oli toi 3 viikkoa tossa tai jotain, niin mä tein ihan vitusti kyllä videoita siinä, että mä oon ihan tyytyväinen siihen ja tälle. Mut ylipäätänsä mä oon siis kuunnellut noit niinku sotaveteraanien noit tarinoita ja samaa kuin mä oon piirrellyt ja muuta. Siis se mitä mä voin sanoa, niin nämä ihmiset ei ole artist, niin kuin, tai siis näiltä ihmisiltä ei saa mitään artistista inspiraatiota, mutta se mitä mä oon niin kuin näiltä ihmisiltä saanut, niin on semmoista niin kuin mentaliteettia, semmoista ei-luovuttamisen mentaliteettia. Kun välillä jos mulle tulee semmoinen fiilis, että kun mä kuuntelen näitä ihmisiä, jotka on niin kuin siviilissä ja muuta niin kuin aina elänyt ja silleen, ja jos ne ei ole artisteja tai jotain muuta ja ne on tavallisia ihmisiä, niin mulle tulee niistä ihmisistä vaan semmoinen fiilis, että nämä on tällaisia vitun luovuttajia, että niistä tulee vaan semmoinen niin kuin, että niiltä puuttuu sitä determinaatiota ja silleen, ja se on semmoinen yksi ominaisuus, että vaikka mä nyt en arvostakaan mitään noita sodankäyntiä tai sotilaita tai mitään muutakaan mitenkään, niin se on yksi ominaisuus, jota mä silleen arvostan ja mun mielestä sitä tarvitaan just niinku taiteessa. Ja taide on sotaa ja se on niinku tosi tärkeä asia ymmärtää, että nää taide ja sodankäynti vaatii samanlaisen mentaliteetin, mutta taiteessa sulle on niinku, taiteessa sä oot yleensä yksin. Eli se on sama, kun sä olisit jäänyt niin kuin vihollislinjojen tavalla taakse ja sä olisit siellä yksin, niin sieltä sä sitten aina raportoisit, että mitä siellä tapahtuu. Mut silleen, että se on se ero näissä ja sitten tietysti kanssa se, että toiset niin kuin taiteen päämäärät mun mielestä on enemmän lähemmäs niin kuin uskonnollisuutta ja sodan päämäärät on lähemmäs materialismia.
mutta sillä. Mutta joo, niin nämä on ollut sellaisia asioita, joita mä oon kuunnellut. Se syy, kun mä haluan ymmärtää tuota PTSDtä paremmin, ja ylipäätänsä mä oon yrittänyt ymmärtää niin kuin ihmisen neurologiaa, ja mä tein semmoisen neurologiaa ja sitten tämmöistä niin kuin henkilökohtaisen elämän kokemuksen, niin kuin, että mistä se johtuu, että mitä nämä kaikki on, kun mä tajun sen, että nämä meidän niin sanotut asiantuntijat ei ole ikinä edes välttämättä ajatellut näitä asioita, joita mä tällä hetkellä on tehnyt näitä videoita, just niin kuin mä tein ihmismuistista ja tämmöisistä asioista. Mulla näissä kaikissa pohdinnoissa ja näiden kaikkien tuntien aikana, mitä mä oon tätä juttua tehnyt, ja mä oon tehnyt tätä jo aika vitusti, niin mulla on tullut semmosia kysymyksiä, joihin nämä tyypit ei pysty vaan vastaamaan. Ja mä oon yrittänyt nyt kerätä joka tapauksessa näiltä niin sanotulta ihmisiltä, jotka niinku tuntee näitä asioita. Ja sit näitä ihmisiä, joiden psykologiasta mä voisin jotain ymmärrystä vetää, niin kuin esimerkiksi nämä veteraanit. Se ongelma sitten joissakin näissä tarinoissa on ollut se, että tuntuu, että nämä ihmiset ei osaa puhua näistä niitä jutuista. Mutta mä tilasin tuossa pari kirjaa ja mä selitän sen nyt tässä vaiheessa, että mä tilasin tuossa pari kirjaa ja toinen käsitteli just PTSDtä niin kuin sotaveteraaneissa ja toinen käsitteli sitten niin kuin kirjoittamista ja sitten niin kuin juonen rakentamista. Elikkä mä ajattelin, että no mä otan nyt tämmöiset kirjat, että mä niinku yritän kokoa tästä kaikesta aineistosta, mitä mä oon tässä nyt yrittänyt kerätä, niin jonkun semmoisen pohjan niinku tätä ymmärrystä varten, koska musta tuntuu, että tai mulla on semmoinen fiilis, että mä teen tässä jotain niin vitun perustavanlaatuista niin kuin tavallaan ihmistutkimusta, että mä tutkin itseäni niin syvällisellä tasolla, että mä en usko, että kovin moni on tämmöistä ikinä joutunut tekemään. Ja mä tiedostan se, että mulla ei käytännössä mulla ei ole, mä en löytänyt mitään niinku semmosia resursseja, mistä mä olisin niinku tajunnut, että joku muu olisi ajatellut edes niinku näitä asioita. Niinku silleen. Ja tätä kautta mä yritän tästä kaikesta nyt koota jotain. Mä en vielä oikein tiedä, että mitä, mutta jotain mä yritän tästä niin tavallaan koota. Ja tää on vienyt nyt, mutta niin tää tutkiminen, tää totuusetsivälty, niin tää on vienyt mut vaikka millä eri tosi monenlaisten erilaisten ihmisten luokse. Ja pikkuhiljaa jotenkin alkaa selkiytyä tämä, että se niinku se tavallaan se asia, mitä mä yritän niinku selvittää, niin tietyllä tapaa sitä voi sanoa just siihen, että niinku valaistuminen, että se on varmaan valaistuminen. Mutta sit siinä on se, että mä yritän tavallaan selvittää sitä, että mikä on valaistumisen este. Et mä yritän selvittää sitä semmoisella analyysin ja sitten semmoisen niinku älyn avulla. Et mä yritän selvittää sitä, että mikä tässä järjestelmässä on se, joka estää ihmistä valaistumasta tai saavuttamasta jotain, joka on niinku laskettavissa semmoisessa niinku onnellisuudessa tai rauhantilaksi tai jotain muuta. Et mä yritän selvittää näitä asioita tässä itsessäni. Joten tolleen. Mutta se pitää sanoa tästä viikosta, että kun mä oon sitten tullut takas tuolta ja oon niinku kirjoittanut siinä noita tarinoita, niin sitten sen jälkeen mä oon yleensä niin ruvennut maalaan. Mä oon saattanut tehdä sitä joku 3 tuntia putkeen ja sitten sen jälkeen mä oon lukenut ja sitten niinku urheillut, niinku reenannut. Et tää viikko oli tosi hyvä. Mun päivät oli just sellaisia, että mä nousin ylös, menin piirtää, tuli himaa, kirjoitin, sit maalasin ja sit sen jälkeen rupesin reenaa, sit vähän luin jotain ja sit kävin vielä pyöräilemässä ja sit sen jälkeen ehkä nukkumaan. Elikkä just tälle, että sanotaan, että 6 tuntia semmoista niinku luovaa tekemistä, sit just niinku pari tuntia just niinku liikkumista ja sitten tai urheilemista, sanotaan, että 3 tuntia päivässä urheilemista ehkä yhteensä, ja sitten
Ja sitten sen jälkeen, tota vielä lukemista, eli sitä just sitä näiden kaikkien ideoiden keräämistä, niin vielä joku tunti ja sitten nukkumaan. Niin se on ollut tämän viikon mun skedule. Yksi päivä tossa mulla oli silleen, että mä se oli viime viikon sunnuntaina, mä kulutin siihen aika monta tuntia, kun puhuin viime viikolla sitten kamerasta, että mun piti hommaa pokkarikamera, joka niinku olisi tarpeeksi hyvä, että mä saisin sille kerättyä referenssimatskua sit niinku nyt tulee tää talvi ja muuta ja muutenkin, että mä ajattelin, että mä tarttisin kyllä kamera, joka mulla olisi aina messissä. Niin mä nyt sitten hommasin tommosen, katsotaan milloin tulee postiin, niin hommasin tommosen Canonin, niin sitten mä arvostelen sen tonne. Ja tossa on ominaisuutena tommonen 4K-videokuvaus sitten, että mä voin kuvata tänne sitten teille niin 4K-videoita sitten sillä, jos mä haluan jonkun videon tosi laadulla kuvata, niin mä sitten otan se sillä. Elikkä mä niinku ne hyödyt mitä mä siitä kamerasta tuun niinku saamaan, niin on se, että mä voin kuvata niinku näitä 4K-videoita tänne, ja sitten toinen hyöty on se, että mä voin kuvata luonnosta tai mitä nyt sitten ikinä kuvaakaan, niin mä voin niinku kerätä sitä just sitä lähdematskua, josta mä voin sitten tehdä niinku piirustuksia ja sille se on tärkeää, koska mä en ole hirveästi tehnyt sitä. Ja silloin kun mä tein sitä paljon, että mä piirsin valokuvasta, niin kuin omista valokuvista, niin mä huomasin, että siitä oli positiivista kyllä hyötyä maalaustaiteen kannalta. Eli sen takia mä ajan tehdä sitä enemmän nyt, kun se taas, että tulee lunta ja muuta ja ei voi ulkona silleen piirtää. Niin mä nyt ajattelen, että nyt kun tää syksy on vielä tässä silleen ja noi lehdet ei ole vielä kadonnut, niin mä yritän käydä ottamassa kuvia niin kuin silleen, kun ne on kiva värisiä ja muuta sitten. Ja sit se viimeinen hyöty niin on se, että mä saan noista mun taideteoksista parempilaatuisia kuvia sitten kans. Et se on niinku tää on tämmönen hyvä, mä ajattelen, että no tää on nyt silleen tietyllä tapaa strategisesti varmaan paras niin kun sijoitusjuttu, mihin mä voin nyt laittaa tässä vaiheessa niin massit ja silleen. Joten se on yksi juttu. Mä voisin sanoa silleen, että nämä mun taideteokset, joita mä oon tässä työstänyt tällä viikolla, niin ne on ollut silleen, että mä oon vaan harjoitellut tietyllä tapaa. Että mulla on yksi tommonen kangas, joka on täysin niin kuin koskematon periaatteessa vielä, niin mä nyt sitten ajattelin, että mä nyt vaan veivaan niin kauan, että sit mulle tulee semmoinen fiilis, että tohon mä nyt laitan jotain, josta tulee hyvää, niin sit mä yritän, mutta mulla on ollut vaikea kyllä saada nyt mitään hyvää, niin kuin hyvää maalausta aikaiseksi, että sanotaan, että se viimeinen onnistunut, niin se on kyllä sieltä, mulla oli noin joku kolme viikkoa tossa, milloin mä kuvasin noita videoita, mä keskityin siihen niin vitun täysin siihen niin kuin videointiin, että sinä aika mitä muuta mä tein, niin urheilemiseen ne oli ne kaksi asiaa oikeastaan. Kyllä mä siis maalasinkin, mutta en ehkä samalla tatsilla kuin mitä mä nyt oon ruvennut taas tekemään. Ja piirtämisen kanssa silloin, mutta just se, että mä yritän nyt etsiä jotain semmoista niin kuin tietynlaista. Mä yritän etsiä semmoista kuvaa, josta mä saisin sen jonkun tietyn jutun pois, mikä mun niin kuin nois nykyisissä kuvissa on ollut häirinnyt mua. Ja ylipäätänsä mä oon vaan huomannut sen, että niin kuin se, niin kuin ei sitä voi oikein skippaa mitenkään sitä työlästä prosessia, missä sä teet yhden jäljen, niin sit sä oot silleen, että mikä tässä on perseestä suhteessa tohon toiseen, että just silleen, että sä katot sitä, ja sitä on vitu vaikea silleen, niinku tavallaan skipata sitä osuutta niinku siinä maalaamisessa, mitä muuta se on se maalaaminen, en mä tiedä. Niin silleen. Eli noita juttuja mä oon tässä tehnyt. Ja näin, mutta
ylipäätänsä mä saan, kun mä oon kokenut, että jollain tasolla mä oon kyllä saanut hirveästi niin kuin jotain tosi niin kuin syvällistä semmoista tietyllä tapaa semmoista niin kuin täyttymyksen tunnetta niin kuin tosta kirjoittamisesta nyt, mitä mä en tosta maalaamisesta vaan jotenkin saanut, että mä jotenkin mulla on vaan semmoinen niinku fiilis, että se vaan niinku vetää mua nyt jotenkin tuo kirjoittamisjuttu tosi vahvasti. Ja mä oon tosi paljon tykännyt kuunnella taas äänikirjoja ja lukea kirjoja ja muut. Ja mä niinku tykkään, siis kirjallisuus on mulle niinku kyllä semmoinen asia, että nämä kaikki taiteet on tärkeitä juttuja mulle, mutta mä niin kuin kirjallisuudessa on joku semmoinen, kirjallisuudessa on jotain niin syvällistä semmoista niin kuin hyötyä ihmisellä, niin kuin ihmisen niin kuin sille tavallaan sille tietyllä tapaa sille sielulle siinä mielessä, että just se, että sä näet jotain, tai sä näet jonkun elämästä jotain, mitä sä et halua välttämättä niin kuin todellakaan toistaa. Tai sä osaat, niin kuin just se, että kun mä kuuntelen kirjoja, niin mä alan aina purkaa sitä silleen, niin kuin silleen, että mikä tässä on hyvää, mikä tässä on huonoa, mikä tässä ei toimi, ja miten tämän asian, joka toimii, voisi sijoittaa johonkin toiseen, ja siis tälleen. Että mä rupean niin kuin sitä kieltä siinä silleen, niin kuin se on hirveän mielenkiintoista niin kuin kuunnella tai lukea mitä tahansa melkein tekstiä. Se on ihan parasta mun mielestä ollut nyt viime aikoina, että sit tossa taidejutus ei ole ollut niin hirveä passion, ja sit kun tavallaan kun mä luin jotain yhtä kirjaa, joka oli joku realistitaiteilijan kirjoittama, niin mulle tuli semmoinen fiilis, että yhtään kelaa, että tää olisi niinku sellainen tavoite. Nämä kuvat, mitä sä mulle näytät, että nämä olisi sellaisia tavoitteita, joihin mun tulisi tähdätä. Että mä en ole yhtään samaa mieltä. Ja silleen. Ja se on niinku, siitä tulee vaan semmoinen jännä fiilis. Sitten mä oon lukenut tuommoista kirjaa, jossa on niinku abstraktioita. Niin mulle tulee niistäkin vähän semmoinen fiilis, että ei nääkään ole sellaisia asioita, joihin mä haluaisin niinku tavallaan tähdätä. Että mikä se mun juttu tässä niinku kuvataiteessa on ja silleen. Eli nyt mulla on just semmoinen hirveä semmoinen niinku joku semmoinen etsimisen niinku fiilis. Ja se on ylipäätänsä tuossa taiteessa niinku mä yritän etsiä jotain semmoista viestiä, jonka mä haluan kertoa ihmisille, ja mä haluan, että se mun viesti on niinku mä haluan kertoa sen niinku mä oon ajatellut just sitä, kun niinku että mitä mä haluan kertoa mun taiteella, niin mä haluan periaatteessa kertoa niinku tiedätkö niinku buddhalaisen dharman niin kuin ytimen kuvalla sille, että ne ihmiset, jotka on valmiita sen tajuamaan, niin pystyy tavoittamaan sen, mitä mä yritän sanoa. Ja sille, että ne ihmiset, jotka ei pysty sitä tavoittaa, niin ne ei näe siinä käytännössä yhtään mitään. Että se kuva on niin kuin täysin merkityksetön niille. Mä haluan, että se on niinku, mä yritän luoda jotain semmoista, joka on niinku semmoinen tietoisuusmittari. Niinku tavallaan. Koska mä koen, että joitakin abstraktitaiteilijoiden se kuva on just sellainen. Että se luo semmoisen tietynlaisen semmoisten ihmisten joukon jotka tajuu, ja sitten sellaisten ihmisten joukon, jotka ei tajuu. Ja sitten ne tavallaan, ne jotka tajuu, voi kokea olevansa ihan vitusti paljon parempia ihmisiä sen takia, koska ne tajuu. Ja sitten ne, jotka ei tajuu, niin sitten nekin voi kokea olla vitusti paljon parempia ihmisiä sen takia, koska ne ei vaan tajuu sitä. Niin. Sitten siitä tulee just semmoinen niin kuin sota.
se jakaa niin kuin ihmiset silleen kahtia, se niin kuin polarisoi. Niin mä yritän etsiä just sellaista niin kuin kuvaa, joka olisi kuitenkin mahdollisimman niin kuin yksinkertainen. Et sinänsä se osoittaa kulttuurin, mutta sekin kulttuurinen asia, niin kuin buddhalaisuuden niin kuin dharma, niin sekin on sinänsä niin kuin, sekin on sinänsä, vaikka se on kulttuurillinen, niin sekin on sinänsä viittaa johonkin asiaan, joka ei ole kulttuurillinen. Joo, se on kyllä yksi juttu siinä. Just mä tuossa sanotaan, että 2 viikkoa sitten niin sunnuntaina kattelin vähän tuommoisen yhden buddhalaisen munkin niin Amaravatista, niin Amaravati monasterysta, niin tuot Iso-Britanniasta, niin kattelin tuommoista luentoa tämmöistä dharma puhetta, niin mulle tuli vaan siinä semmoinen fiilis, semmoinen ihan vittu hyvä fiilis, että on se vittu ihanaa, että niinku, että on tämmöisiä ihmisiä, jotka on niinku omistautunut tälle asialle, niinku dharmalle. Mulle vaan tuli semmoinen fiilis, että ei vitsi, että tietyllä tapaa mä kyllä ammun mun omassa elämässä kyllä tosi väärään suuntaan, mutta sitten niinku toisaalta niin mä en vaan maha sille mitään. Et mä oon ihan vitun totaalisen niinku obsessoitunut siihen, että mä haluan luoda semmosen niinku kuvan. Ja kun mä mietin sitä, mä oon miettinyt paljon sitä, kun mä oon piirtänyt semmosia hyvin semmosia niinku, no siis abstrakteja piirustuksia, mut siis sillä niinku, että mulla on niissä joku semmoinen rakenteellinen ajatus, että miten mä voin luoda jotain, jossa on jotain virtaa ilman, että siinä on mitään suuntaa. Että miten mä voin luoda virtauksen, jossa ei ole suuntaa. Ja mä oon niinku obsessoinut sitä vitun yhtä juttua. Tää on varmaan yksi asia, mikä tää on tehnyt, niin on ollut kyllä tää vitu koronavirusjuttu, kun Tämä on vähän niin kuin jotenkin tehnyt sen, että tämä saattaa olla silleen, että ihminen maailmassa, joka on epävarmassa tilassa, niin rupeaa toistamaan samoja asioita vaan niin kuin turvallisuuden takia. Ja mä oon kyllä vähän tiedostanut sen, että tietyllä tapaa mun taiteessa on ruvennut niin kuin näkyy tämmöinen ongelma. Mutta mä jotenkin ajattelen sitä silleen, että tässä on jotain vittu syvällistä, jota mä nyt yritän tässä selvittää niin kuin tämän jutun kautta. Että mitä mä yritän tehdä. Niin se aina se semmoinen tietynlainen mysteeri siinä takana. Niin se tekee sen, että mulle tulee semmoinen fiilis, että mun pitää nyt vaan olla kuuntelematta kenenkään toisen niin kuin jotain niin kuin ajatuksia siitä, että mitä kuvataiteen nyt pitää olla. Mun pitää vaan tehdä tää juttu silleen. Että se on ollut niin kuin mielenkiintoista. Että jos ajatellaan, että milloin mä oon niin kuin inspiroituneen tuohon maalaamiseen, niin se on silloin, kun mä oon niin kuin löytänyt mun sisältä jotain. Että sieltä maalista on ruvennut ilmestyä niin kuin tavallaan jotain, jota mä en ole aikaisemmin ajatellut, että sieltä voisi tavallaan tulla. Että mä pääsen johonkin niin kuin tavallaan semmoiseen. Se on varmaan se ollut se paras juttu siinä, mutta niin kuin, ylipäätänsä mä pystyn niin kuin, tavallaan sanoa, että mä en varmaan silleen taiteilijana niin halua näyttää asioita, tai mä en halua niin kuin, välttämättä imitoida asioita. Että mä kyllä niinku mä hyvin paljon. Mä oon niinku ajatellut silleen, että mun tyyli maalaa on hyvin semmonen niinku että mä niinku vähennän. Mä haluan vähentää periaatteessa sit kuvasta melkein kaiken pois. Et just jossakin kuvassa mä olin silleen, että tossa on tommonen muoto, jonka pystyy erottamaan kaikista muista muodoista. Toi pilaa ton koko jutun ja silleen.
se, että just se että jotain tällaista mä niinku haen. Tämä on niinku täysin eri niinku juttu, mitä mä esim. Kirjallisuudessa niinku ajattelen. Niinku kirjallisuudet, no niin. No siis tietyllä tapaa siinä on se, että tuossa mun niinku kuvataan tässä, mä haluan niinku näyttää ihmisille jonkun niinku niin perustavanlaatuisen asian, että jos ne vaan, niinku mä uskon, että ei noita voi tajuta silleen, niinku, että jos se vaan niinku näkee niinku kerrasta, vaan se pitää olla silleen, että jos niinku jollakin ihmisellä olisi niinku tommonen taulu niinku seinällä, ja jos vaikka sanotaan, että vaikka niinku 5 vuoden aikana tämä ihminen niinku vaikka kehittyisi henkisesti jotenkin, niin se saattaisi tavoittaa siitä uusia niinku asioita silleen. Mutta se juttu just on se, että mä yritän luoda semmoisen jonkun jutun, joka on niinku silleen rajaton niinku siinä, että miten se voi ymmärtää. Että se syvyys niin on niinku periaatteessa sellainen, että se on aina periaatteessa niin kuin askeleen sille edellä sitä, että missä sä menet sillä hetkellä. Sitä mä yritän niin kuin tavallaan löytää. Mutta ylipäätänsä niin kuin just nämä niin kuin tolleen sisäänpäin maalaaminen, niin tämä on ollut kyllä aika vitullinen sellainen niin kuin self-discover-prosessi, että mä oon saanut kyllä tästä ihan vitusti irti, että mä oon niinku ymmärtänyt näiden mun töiden kautta niinku asioita, joita mä epäilen, että nämä asiat, joita mä näin sun käsitellyt, niin 0,1 tai sanotaan, että 1% maailmasta ja maailman ihmisistä on ajatellut näitä asioita. Se että niinku että tajuuksista sitä juttua, niin mä en tiedä, mutta joka tapauksessa. Tämmösiä asioita mä oon nyt tässä vaiheessa niinku käynyt läpi, vähän tämmöstä jumiutumista on ollut tässä, mutta toisaalta tää vuosi on tässä tulos lopuille, ja tossa nyt oli toi, että mä katsoin, että kun mä saan ton kameran, niin mä yritän kerää vähän matskuu niinku tuolta luonnosta ja muutenkin silleen. Sit mä piirrän niitä juttuja niinku ylipäätänsä tota, en mä tiedä, mulla on ollut kyllä tosi jees viikko tällä viikolla, että katsotaan mitä ensi viikolla, mutta mä oon kyllä huomannut sen, että fyysisestä niin kuin kunnosta, kun pitää hyvin huolta, että me niin kuin lähes joka päivä, kun vaan reenaa ja pyöräilee, niin kuin mä oon kuntopyörällä vetänyt vitullista tahtia tota yleensä tunnissa on vetänyt sen 27 kilsaa about, ja sitten siinä sitten kuunnellut jotain power metallia samalla ja hikoillut sillä ihan kunnolla, ja sitten mä oon saattanut käydä ulkon kanssa pyöräilemässä. Nyt kun mä oon käynyt ulkon pyöräilemässä, niin mä en ole vetänyt niin vitullista tahtia, koska alkaa olla vähän semikylmä, niin silloin mä yleensä tykkään niinku, mä nyt en edes kuunnellut mitään musaa siinä taustalla, kun mä oon yöllä käynyt pyöräilemässä, vaan mä oon kuunnellut just äänikirjoa. Ja sille, että sekin on hyvä just niinku ollut niinku vaan, se on ylipäätänsä ihan vitun täydellinen niinku tapa just niinku sivistää itseä, että niinku, että jos haluatte sivistää itseänne, mutta ette jaksa istua missään koulun penkillä sun muualla, koska se on loppujen lopuksi ihan vitun epäterveellistä. Koulussa oleminen on loppujen lopuksi ihan vittu epäterveellistä ja niin kuin huonoksi sulle. Niin menkää ulos ja sitten vaan kuunnelkaa jotain niin kuin luentoa ja tälleen. Tuosta mä voisin tehdä melkein joku videon paasata siitä, että miksi koulussa käyminen on oikeasti ihan vittu epäterveellistä. Mutta joka tapauksessa niin
toi on tosi tärkeää, että niinku, et treenaa oikeasti kunnolla ja silleen. Ja toi yksi juttu, että nyt kun mä tuon kameran tuossa sain ja mä joudun kanssa jotain vaatteet tuossa hommaa. Viime vuonna hommasin yhdet housut tänä vuonna, itse asiassa mä hommasin tämän vuoden alussa se niinku housut just kesää varten, niin ne on nyt hajalla. se on kyllä vittu hyvä, että nykyään tehdään niin hyvä laatusta tavaraa. se on kyllä vittu hyvä. Mutta tosiaan tuosta kamerasta pitää sanoa se, että mä hommasin siihen kanssa 64-gigasen kortin, niin kuin tavallaan mulla on tässäkin kamerassa 64-giganen kortti, mutta mä hommasin siihen semmoisella, siinä oli niinku, no se oli 4K varten tehty ja sitten siinä oli se siirtonopeus, mitä se oli 170 megatavua sekunnissa, kun normista nämä on jotain 80-90 megatavua sekunnissa, kun mä oon huomannut sen, että mä en tiedä, kun tässä mun videokamerassa, millä mä tällä hetkellä tätä kuvaan, niin tässä on 64 gigan rajoitus muistikortissa. Mä en tiedä, päteekö se oikeasti, mutta niin siellä spekseissä luki. Mutta 102 kaseja kortteja niin saa nykyään jollain 40 tai jotain. Et se maksu taisi olla 25 GB se kortti, se 64 giganen. Niin siinä on hyvä, kun on tuommoinen korkea siirtonopeus, niin saa just videot ja kuvatkin, mutta videot siis lähinnä, niin saa tosi niin kuin nopeasti siirrettyä siihen koneelle. Et toi on semmoinen asia, joka mua on vituttanut joskus, kun mulla on 64 gigaa videota ja sillä. Ja sit mä laitan ne siirtymään sinne koneelle, niin siinä menee aina se joku pari viisi minuuttia tai jotain. Se tietysti ole sinänsä mitään, mutta kaikki tämmöiset asiat, kun ne niinku tavallaan kertyy, niin sitä kertyy sitä juttua just siinä, että näin. Mut joo, ylipäätänsä. Viime viikolla oli aika paljon sitä, että mä kävin niinku kävelemässä niinku mettissä. Kuuntelin tarinoita sodasta ja kävin kävelemässä metsässä. En mä tiedä, mulla oli vaan semmonen vähän harhaileva fiilis. Et mä nyt vaan harhailin tuolla metsissä ja kuuntelin tarinoita sodista. Mulla oli vähän semmonen fiilis vaan jotenkin, että mun pitää nyt vaan niinku oikeesti vaan niinku tietyllä tapaa vaan niinku ajatella jotain muuta, mitä mä oon ajatellut koko tän vuoden. Et kun mä oon niinku yrittänyt painaa niin paljon ja niin jotenkin hyvin, kun mä oon vaan osannut ja silleen, ja mä oon vaan yrittänyt tehdä niin kovaa tahdilla, kun mä oon jotenkin pystynyt niin asioita, niin tää on kyllä ollut marraskuun, niin tossa oli hyvä, että piti vähän tommosen sinänsä teki jotain muuta. Video meininkiä. Toi videointi on mulle varmaan niinku, tai toi videoiden tekeminen on mulle just se juttu, että kun mä teen sitä, niin mulle tulee semmonen fiilis, että tästä mä tykkään ihan vitusti, että tietyllä tapaa mä tykkään kyllä näytellä tosi paljon. Mä en tiedä, mutta siis en siinä mielessä tykkää näytellä silleen kehollisesti. Että se ei ole semmoinen asia, mikä mua kiinnostaa, mutta mä tykkään niinku eläytyä silleen. Siitä mä tykkään. Mutta joo, niin tällaista. Niin noin tosi tärkeitä asioita, eli aina silloin kun mulle tulee semmoinen fiilis, että mulla rupeaa tulee vähän semmoinen masentunut fiilis tai jotain, niin silloin mä yleensä panostan vaan niinku siihen, että mä urheilen ihan vitusti. Että niinku, et mä urheilen sille, tai niinku, ei siis urheilu, mutta mä silleen niinku reenaan, pyöräilen, kävelen,
kävelen silleen niinku ihan eskapistisella tasolla. Silleen niinku ihan eskapistisella tasolla just silleen, että niinku just noit, että eka reenaa joku tunni ja sit vetää kuntopyörällä vielä tunni ja sit lähtee vielä pyöräilemään 8 tunniksi silleen niinku ulos. Niin se on just mulle semmonen, tai mä just tykkään tommosesta ihan vitu eskapistisesta niinku liikunnasta. Et mun ylipäätänsä mä oon ajatellut sitä, että mun pitäisi hommaa niinku vähän lisää käsipainoja, hommaa semmonen hauistanko. Ja sitten hommaa semmonen hauistanko ja sitten ruveta miettimään sitä, että miten mä saisin kehitettyä mun core-strenttiä niinku paremmaksi. Ja näin. Mut mä olen aika kyllä tosi tyytyväinen mun fysiikkaan silleen niinku tietyllä tapaa. Tossa eilen oli vähän vaikea päivä niinku henkisesti mä aloitin sen vähän, tai se meni vähän vituiksi siis siinä mielessä, että mä niinku tein semmoista aika HC self inquiry tyyppistä niinku filosofointia joku 4 tuntia kirjoitin, ja siin viimeisen tunnin aika mä olin niinku mun mieli alkoi olemaan niinku niin jotenkin psykoosissa, että mä vaan tein silleen, että mä vaan meditoin, tai siis eilen oli just semmoinen päivä, että se oli vähän erilainen, että mä niinku meditoin. Sitten kun sen jälkeen, kun mä olin tullut kotiin piirtämästä, niin mä rupesin meditoimaan. Sitten mä kirjoitin 1 tunnin, sitten mä meditoin taas tunnin, sitten mä kirjoitin taas tunnin, sitten mä taas meditoin. Ja sitten mä tein sitä samaa, mä kulutin varmaan 5 tuntia eilen siihen. Ja mä aloin siinä viimeisen tunnin aikana olemaan niin mun ego pisti niin vitun lujaa hanttiin siinä vaiheessa. Et sit mä vaan niinku menin vaan nukkumaan siinä vaiheessa, mutta sille, että mä niinku yritin miettiä sitä, että mikä on saatana. Mitä se oikeastaan on? Ja tälle, mutta ylipäätänsä nämä on ollut sellaisia asioita, jotka on ollut positiivisia asioita niinku tässä viikossa. Kirjoittaminen on kyllä, se on vaan pakko sanoa, että mä kyllä tykkään sit tosi paljon, mutta mä niinku aistin sen, että se ongelma, mikä mulla on, niin on just se niinku sen jonkun tietynlaisen ykseyden luominen, joka niinku mulla, kun mä teen jotain taideteosta, niin se on helppoa. Se on helppoa luoda se ykseys, mutta mä uskon, että musiikin ja kirjoittamisen tekemisessä on vähän sama ongelma, että koska se ei ole niin määriteltävissä se, että mikä on yksi teos, toisin kuin sitten niinku maalauksissa. Se on se sun yksi kangas, niin se on yksi teos. Ja se voi syntyä nopeasti tai siinä voi mennä tosi kauan. Että nyt silleen, mut sit taas niinku tuossa kirjoittamisessa niin yksi teos niin se on paljon vaikeampi niin kuin määriteltävissä. Niin mä oon miettinyt sitä, että miten mä luon kirjallisen teoksen, enkä vaan jotain niin kuin juttua. Sama juttu on YouTube-videoissakin. YouTube-videotkin on varmaan vaan niin kuin, no, se on yksi video on aina yksi teos. Tai silleen. Että se on kans mielenkiintoista, mutta Nämä on näitä meininkejä tässä ollut, mutta siis mä tiedostan sen, että jos mulla esimerkiksi tulee jossain vaiheessa sellainen niin kuin vaihe, että mulla ei ole esimerkiksi varaa niin kuin maalata hirveästi tai jotain muuta, niin kuin, mua ei niin kuin häiritse se niin paljon siinä mielessä, että kun mä tiedostan, että kirjoittaminen on niin kuin ilmasta. Kirjoittaminen on niin kuin ilmasta. YouTubesta voi kuunnella hirveän paljon hyviä äänikirjoja ja sitten niin kuin lukeminen on semihalpaa muutenkin. Niin kuin mä tykkään kuitenkin ostaa kirjoja ja muut, niin tälleen. Niin mä niin kuin ajattelen sillä, että kirjoittaminen on, niin kuin, tää on niin kuin se, että mitä mä silloin tekisin. Että tavallaan
Että mulla on niinku, mä oon niinku ajatellut sillä, että jossain vaiheessa, jos on mahdollista, niin olisiko tosi, tosi hyvä, joskus voisi vaan niinku, tiedätkö, elää jossa ei tarvitsisi niinku olla yhtään kenenkään tekemisissä niinku mitenkään ja pysyisi jotenkin kuitenkin hengissä ja sit voisi vaan niinku elää omissa mielikuvitusmaailmoissa niinku tässä nytkin, niin tälleen mä oon ajatellut tehdä, jos mä en niinku tätä pysty periaatteessa, jos mä en ole mahdollisuutta tehdä, niin en mä niinku näe yhtään mitään syytä niinku tavallisessa elämässä, että en mä niinku näe semmoisen elämän elämisessä mitään arvoa, että se on parempi kuolla siinä vaiheessa mun mielestä. Että sille, että mä niinku ajatellut just, että toi kirjoittaminen on sen takia hyvä, koska se on niin eskapistit homma. Se on täydellistä kyllä, mutta tämmöstä. Tai sitten just toi, niinku tietysti toi harma on kanssa toinen asia, joka on tosi lähellä kuitenkin mun sydäntä edelleen, että nää on niinku tämmösiä. Mä yritän luoda jotain synteesiä kaikesta tästä, mutta mä tiedostan, että kaikkea ei voi silleen saada. Siinä niinku, ei voi olla hyvä, niin hyvä kaikessa, mutta ylipäätänsä mun meditaatiokin on ruvennut menemään tosi semmoiseen niinku hyvään suuntaan kyllä, että mulla on ollut kyllä paljon sisäisiäkin konflikteja taas, mutta niinku toisaalta niin tää ei ole mitenkään uutta mulle ja sit toisaalta mä tiedostan kas sen, että mun mielen sisältö on sinänsä, niin voisinhan mä siihen yrittää enemmän niinku tavallaan vaikuttaa niinku hankkimalla näitä niinku ihmissuhteet ja kaikkea muut, mutta sitten kun mä oon huomannut näistä ihmissuhteista sen, että nämä on kyllä niin vaikeita asioita, että en mä tiedä miten tämä on niinku mahdollista, mutta en mä tiedä, joka tapauksessa, nyt mä oon just elänyt tälleen, että mä oon yrittänyt vähän vältellä kyllä ihmisiä tosi paljon ja muuta, että sille, mutta tämä nyt ei haittaa mua ihan hirveästi silloin, kun mä pääsen johonkin tommoseen luovaan tilaan, niin se on ihan vittu sama, ei ketään muita ole silloin olemassakaan missä. Ja se on hyvä puoli just siinä. Mutta mä oon ylipäätänsä niinku miettinyt tällaisia niinku tosi epäinhimillisiä niinku ajatuksia käytännössä. Niinku, ja mä oon palannut hyvin pitkälti viimeisten viimeisten viikkojen aikana semmoiseen hyvin epäinhimilliseen ihmisprojektiin, joka mulla on tässä ollut, joka liittyy periaatteessa siihen, että miten ihminen voisi niinku tavallaan elää niin, että se voisi niinku tavallaan elää niin, että ketään muuta ei periaatteessa ole olemassa. No, tämähän nyt on vitu vaikeeta silleen, ja olisihan se vitu outoa sit kans, kun kukaan edes katsoisi YouTube-videoita ja muuta, mitä tekee, mut en mä tiedä, toisaalta. Mut joo, sen mä oon huomannut kans YouTubessa, että mulla on muutamia videoita, jotka on saanut aika paljonkin katsojia nykyään jo. Mä oon vähän yllättynyt, että miksi just ne videot, mut toisaalta mä en ole yhtään yllättynyt. Joten mä ajattelen, että periaatteessa toi yksi projekti, mikä mulla on tohon ihmismuistiin ja muuhun liittyen, niin on tosi varmasti tosi niinku potentiaalisesti saattaa olla tosi arvokas projekti niinku ihmisten kannalta, koska mä tiedostan sen, että me tällä hetkellä on niin paljon ihmisiä, jotka on totaalisen hukassa niiden elämän suhteen ja meillä ei ole hyviä strategioita, me ollaan vähän niin kuin sodassa, jota me ei vielä tiedetä, että miten me voitetaan tämä sota. Ja mä näkisin, että mä henkilökohtaisesti itse on niin kuin tässä sodassa niin kuin tietyllä tapaa aika kärjessä, ja mä oon niin kuin vähän niin kuin just vihollislinjojen periaatteessa takana tässä sodassa. Ja silleen, ja että mä koen, että mulla on aika tärkeä tietyllä tapaa tehtävä tässä sodassa, ja mä tiedostan sen, että tää mitä mä yritän tehdä, niin kukaan ei tule hyväksyä sitä, mitä mä yritän tehdä. Että ei oo se, että luultavasti ei tule olemaan semmosia ihmisiä ihan hirveästi, ketkä hyväksyy sitä, mitä mä yritän tehdä.
Mutta sille on niin, sille ei ole mitään väliä, koska mä itse tiedostan sen, että tää on se niinku se, että on niinku se ihmisen evoluutio niinku tavallaan seuraava vaihe, joka täytyy tavallaan tapahtua. Meidän on pakko ymmärtää se, että miten nämä asiat tavallaan toimii. Ja menneisyydestä mä en ole nyt yksinkertaisesti vaan löytänyt niinku vastauksia. Mä en ole löytänyt menneisyydestä vastauksia, joten mä yritän löytää ne vastaukset tavallaan mun sisäpuolelta. Ja se on just se vaikea vaihe siinä vaiheessa, kun sä tiedostat, että tavallaan, että ne ihmiset, jotka sua yrittää auttaa, niin on tietyllä tapaa mennyt niin eri suuntaan, että vaikka siitä voi olla jotain hyötyä, niin sitten toisaalta se visio on niin eri suunnalta, että siitä ei ole hyötyä. Se on se ongelma mulla tässä vaiheessa, mutta mä uskon kyllä, että kyllä tää tästä ja niin silleen. Ylipäätänsä kaikki työtä itse tuntemuksen kannalta, mitä mä oon tehnyt. Onhan se tietyllä tapaa tosi perseistä, että kun mä katon niin kuin ihmisiä YouTubessa, että mikä ihmisiä kiinnostaa, niin mä niin kuin tiedostan sen, että no hyvä, että on ihan vittu siistiä, että ihmisiä ei oikeasti kiinnosta itsetuntemus. Että ei niitä vittu kiinnosta tietää, että keitä ne on. Että ihan oikeasti. Ja se on mun mielestä tosi niin kuin, tavallaan mielenkiintoista, että ihmisiä ei kiinnosta niin kuin kylmä analysointi ja semmoinen epäinhimillinen tavoite periaatteessa, mikä mulla on. Että kovin moni ihmisiä ei tämä niin kuin, tavallaan kiinnosta, mutta mä jotenkin yritän varmaan tässä niin kuin mun projektissa ylipäätänsä niin jotenkin selvittää niin kuin sitä, että minkä Buddhakin niin kuin tavallaan tajus. Mut sit mä yritän selvittää sitä niin kuin enemmän semmoiselta psykoanalyyttiseltä leveliltä. Ja sitten sen lisäksi kans sit semmoiselta leveliltä, että mitkä on ne esteet tähän? Mikä mua tässä estää? Että mä sanoisin, että toi, niin kuin toi mun valaistumisprojekti, niin se on niin kuin se projekti, että jos mulla on vaikeet edetä joissakin näissä mun muissa jutuissa, niin toi on saletisti se kaikkein kamalin juttu, mitä mä oon niin kuin ikinä tehnyt. Toi juttu on välillä niin pitun sellaista kidutusta. Mut mä toisaalta niin tiedän, että no okei, mitä muut vaihtoehto olisi silleen oo. Mut joo, paitsi se, että jos mä osaisin puhua ihmisten kanssa, niin se olisi varmaan ihan hyvä juttu kans, mut niinku ei sit oikein ole pidemmässä juoksussa niin paljon hyötyä. Mut joo, tää kaikki liittyy ihmismuistiin. Tää kaikki liittyy tältä tapaa ihmismuistiin, kyllä. Kyllä joo. No, mä väittäisin, että ne guysit, jos mä tän saan selvitettyä tänne, että miten tää homma oikeasti kulaa. Jos mä tän saan selvitettyä ja keksittyä, jos mä pystyn auttamaan jotain muuta tahoa tai pystyn keksimään itse tähän kaikkeen jonkun ratkaisun tähän ihmismuistin ongelmiin, niin mä niin kuin näkisin, että se on ihan vitulliset gainsit, jotka voi tapahtua just sit sen kannalta, että mitä kaikkea ihmiset niin kuin tavallaan tekee, jotta ne pystyy korjaamaan niiden tavallaan sen, että ne ei halua niin kuin muistaa niiden menneisyydestä mitään.
Et se voi olla, että kaikki tämä, kun mä oon nyt tätä historiaa tutkinut ja muuta, niin tämä voi olla, että tämä liittyy tähän juttuun kanssa. Et mä yritän ymmärtää niinku menneisyyttä ja sitten mä yritän ymmärtää niinku tavallaan niinku egoa joltain semmoset jo niinku semmoset kollektiivisemmalta leveliltä ja tälleen, että niin, kollektiivinen ego, siitä actualizedikin puhui jossain videossa just. Mä en ole actualizedia muuten sanon nyt taas vaan sen, että en ole actualizedia kattonut pitkään aikaan, mutta pitäisi varmaan katsoa, mutta se on ylipäätänsä mennyt niin kuin jotenkin tavallaan poliittiseen ja semmoiseen niin kuin maailmalliseen suuntaan, että se, ja sitten jossakin videossa esimerkiksi, kun mä katsoin, siellä oli joku video salaliittoteorioista, niin se aloitti se jotenkin silleen, että olette sitten huomannut, että kaikki salaliittoteoriat on ihan tyhmiä ja ne on ihan typeryksiä. Ja mulle tuli siitä semmoinen fiilis, että mitä tälle jätkälle oikein on käynyt. Se on varmaan se, kun sä just selitti sitä jossain videossa, että miten jollain retriitillä se vaan smoukkasi jotain DMT:tä vaan niinku DMT:tä vaan ihan vitusti, niin siinä vaiheessa mulle tuli semmoinen fiilis, että joo, tää jäbä on kyllä nyt ruvennut slaidaamaan ihan väärää suuntaa, että actualized ei oikeasti niinku enää nykyään mun mielestä enää tee semmoista niinku hardcore self-developmenttia, vaan se on ruvennut enemmän menemään siihen niinku yhteiskunnallisten asioiden niinku kommentoimispuoleen. Joo, tää on just semmonen asia, jossa mä yritän ite mennä vähän eri suuntaan, mutta sit kun mulla on näitä monia asioita, joita mä yritän tässä vääntää, just tätä taidetta ja sit tätä mun sisäistä olemassaoloa ja sit tätä kirjoittamista. Tää sisäinen oleminen on periaatteessa se, josta kaikki tavallaan tulee, joten mä näkisin, että se on sinänsä aika tärkeetä silleen, mutta ylipäätänsä mä yritän saada tämän tuntiin tehtyä tämän niin koko pohdinnan tässä, niin ylipäätänsä se, että mun täytyy nyt niin miettiä sitä, että jos tuota PTSDtä tutkimalla mä voin ymmärtää jotain uusia asioita ihmisen muistista, niin se on se asia, minkä mä haluan periaatteessa niin ratkaista, että miksi ihmisen muisti on sellainen kuin se on, ja tää liittyy niin tavallaan egoon ja sitten niin tarinoihin, ja että mä yritän ratkaista periaatteessa mielikuvitukseen, tarinoihin, egoon, muistiin ja sitten traumoihin ja sitten sitä kautta niin kuin kaikkeen muuhun liittyvä asia, joka periaatteessa niin kuin liittyy sitten päihteiden käyttämiseen ja sitten niin kuin päihteiden käyttöön ja sitten se liittyy kans niin kuin muihin ihmisten ongelmiin. Niinku aggressiivisuuteen, niinku vihaan ja tämmöisiin tunteisiin. Mä yritän niinku ratkaista tämän järjestelmän periaatteessa toimimista niin syvälliselle tasolle, kun mä pystyn sen tekemään. Niinku. Ja sit mä haluan esittää just sen kysymyksen, että voiko tätä niinku tavallaan muuttaa. Vai onko tämä semmoinen niinku luonnonlaki, joka on sitten niinku samanlainen kuin esimerkiksi se, että nyt tulee talvi. Että eihän mä tälle voi mitään, vittu, eihän mä voi vaikuttaa mitään siihen, että nyt tulee talvi. Mutta sitten just mä voin tehdä tämmöisiä niinku tavallaan asioita, niin kuin mä just sanoin tuosta kamerasta, että no mä voin käydä ottamassa kuvia. Ja sitten mä voin piirtää niitä, kun tulee talvi. Että mä voin kuitenkin tehdä jotain. Ja sit kun mä sanoin just tästä kirjoittamisesta, että jos mä en jossain vaiheessa voi niinku maalata, niin sit maalata, tai silleen, että jos ei ole varaa, niin sit mä ainakin voin kirjoittaa. Ja sit se on hyvä juttu. Tai sit mä voin maalata eri tavalla, sekin on yksi. No, ylipäätänsä että onko se just tavallaan niin, että me niinku voidaan niinku tavallaan tietyllä tapaa tietyistä tilanteista löytää se paras vaihtoehto siinä tapauksessa kuitenkin, mikä mahdollistaa kuitenkin se, että me voidaan tehdä jotain asiaa,
Vai onko se, että joku asia on niin semmoinen luonnonlaki, jolle ei voi mitään? Tietyllä tapaa nämä molemmat on sillä tavalla totta. Ja nekin tietyllä tapaa voisivat kyllä muuttuakin. Joo, mä oon yrittänyt miettiä, no siis mä voin tehdä tästä, mä teen niin kuin mä teen se visuaalinen ajattelu, kun mulla on semmoinen playlisti, siellä löytyy visuaalinen ajattelu, niin siellä oli vaan, mä tein sen uusimman videon siitä ihmisen muistista, niin se video niin oli vaan sellainen, että sanotaan nyt näin, että mä teen sillä tyylillä lisää ja mä yritän päästä käsiksi tähän kysymykseen, että minkä vitun takia me ihmiset ollaan yksilöitä ja me ei voida toistemme niin kuin tarinoista tavallaan, että kun tarinoiden kertominen on periaatteessa sitä ja ylipäätänsä kieli, että sä yrität kertoa sun omasta kokemuksesta jotain ja sä yrität luoda sitä yhteyttä. Sä yrität luoda sitä yhteyttä, jota ei ole. Niin tää kaikki periaatteessa, mitä mä yritän tässä tehdä, niin on se, että mä yritän luoda jotain yhteyttä. Mä yritän keksiä jotain yhteyttä. Ja tavallaan, että musta aina tuntuu siltä, että kun mitä enemmän mä oon yhteydessä muihin, tai mitä paremmin mä oon yhteydessä muihin, sitä huonommin mä oon yhteydessä itseeni. Ja sit jos mä koen silleen, että kun mä teen näin, niin mä oon hyvin yhteydessä itseeni. Mut sit tuntuu, että kukaan toinen ei ymmärrä mua. Joten se on just se, niin kuin tavallaan se, mitä nyt halusit, että tavallaan elämässä elää. Mut joo, tämmösiä pohdintoja, tässä oli nyt hirveästi niinku ideoita, mutta ylipäätänsä niin ensi viikolla, jos otetaan muutamia tavoitteita, toissa viikolla, niin mä maalasin vähän maisemaa, mutta tällä viikolla mä nyt en ole tehnyt sitä, mä oon vaan piirtänyt ulkona, niin sanotaan, että ei ole mitään sääntöä ensi viikolla niinku maalaamisen suhteen. Mä voin tehdä ihan mitä mä haluun. Ja sitten piirtämisen suhteen, niin kunhan nyt vaan suorittaa sen tunnin päivässä, että jos vielä pystyy käymään ulkona, niin sitten vaan käy ulkona. Ja tälleen reenaamisen suhteen tosi hyvä, jos saisi niin kuin taas nosteltua puntteja silleen niin kuin ainakin 3 kertaa viikossa. Tällä viikolla vissiin tehnyt 2 tuntia tässä. Sitten mulla on nyt tossa uusia äänikirjoja, joita mä tossa lataalin vähän bisneksestä tai yrittämisestä ja sitten just tosta niinku PTSD:stä ja tämmöisestä. Mä nyt vähän yritän niitä tossa tutkiskella. Ja sit just se, että oikeesti yrittäis miettiä sitä, että miten kirjallisia teoksia kirjoitetaan. Pitääks mulla olla joku niin kuin kansi ja sit mä vaan rupeen täyttää sitä silleen. miten mä teen sen. Mulla ei ole mitään vittu haju. Mut jotkut kirjailijat on sanonut, että ne on saattanut niin kuin duunaa. Ne projektit ei aina synny välttämättä niin kuin lineaarisesti. Sitä mä meinaan. Että katsotaan sitä sitten, mutta ylipäätänsä tärkeetä nyt tietysti se, että vaan niinku kirjoittaa, kyllä se selkeyttää sitä sitten. Et ne on noita tavoitteita ensi viikolla ton videoiden suhteen, että ei oo hirveästi mitään tavoitteita, kun ei oikein mahdistunut tossa huutaa ja muuta, mutta Sit kun on, niin. Mut joo, katsotaan miten me saaks sen kamerajoitus huomen vai miten, mutta
mä teen sit siitä arvostelun videon sit kamerasta ja näytän teille sit. Mut joo, mä lopetan tän nyt tähän, että tää mahtuu yhteen fileen ja silleen. Ensi viikolla on viisi, viikko 5-2. Mut joo, kiitos.